Minä teen nukkeja. Minä olen nukketaiteilija. Kyllä. Ja minä olen tehnyt kaikki ne nuket ja minä olen tehnyt aika paljon enemmänkin kuin mitä tässä näkyy. Minä olen tehnyt noin suunnilleen ehkä 1000 teatterinukkea. Niin, ja tässä on kaikkein uusimmat. Täällä on nukke, joka esittää Akseli Galén-Kallelaa. Akseli Galén-Kallela oli kuvataiteilija. Sitten täällä on nukke, joka esittää Jean Sibeliusta. Sibeliushan oli säveltäjä ja joku saattaa muistaakin Sibeliuksen musiikin tai tietää hänestä jotakin. Ja kolmas nukke esittää Ville Wahlgrenia. Eli Ville Wahlgren oli kuvanveistäjä. Hän on veistänyt sellaisen hienon näköisen patsaan, joka on Helsingissä Kauppatorin laidalla, ja sen patsaan nimi on, veistoksen nimi on Haavis Amanda. Joku on ehkä nähnytkin sen. Jaa, siinäpä kysymys. No, ensin täytyy tietysti olla suunnitelma. Täytyy miettiä, että minkälaisia ne nuket oikein on, miten niitä käytetään, minkä luonteisia niiden täytyy olla, onko ne hyviä tai pahoja tai viekkaita tai jotakin siltä väliltä. Ja sitten täytyy miettiä ja sitten täytyy ryhtyä työhön. Eli nämä nuket on tehty pehmeistä materiaalista. Toisin sanoen nämä ovat trikoota, eli tällaista kangasta ja vanua. Täällä on siis pumpulia sisällä. Ja sitten mä lähden niistä vanusta ja trikoosta ompelemalla muotoilemaan näitä. Tämä pää on myöskin tehty ompelemalla, eli jos joku katsoo tarkemmin, niin näkee, että se joustaa tämä pää. Tämä on pehmeä. Sitten pitää maalata ja laittaa niin kuin hiukset ja parrat ja vaatteet ja semmoiset, mitä nukke sitten tarvii. Mutta tietysti on ihan hirveän monenlaisia keinoja tehdä nukkeja. Tämä on vain yksi niistä. Voi veistää tai muotoilla paperimassasta tai jostakin materiaalista.